Halo? Onko Antero kova jätkä? Onko tämä nyt pizzeria? Turtles-Pynä, terve. Laikaisen Markku, päivä. Päivä. Montasi 5 pizzaa? Anteeksi, 5 pizzaa. mihin päin tulee? Mä voin tulla hakemaan. Joo, okei, mikä laita? Pizza. Ja... ota mä kysyn kaverilta, pikku hetki. Mitä laitetaan? Pizza! Joo. Eli ananas, Yksi ananas, kinkku, kinku, kaatkarapu, katkarapu. Kakkarapu! malahejuusto, Anteeksi? malahejuusto. Anteeksi, tällä hetkellä meillä ei ole malahejuusto. Aha, okei. Aurajuusto Aurajuusto, ja salami. salami. Elikkä 5 kertaa samanlaisia. Ei, kun toinen pizza. Toinen pizza, mikä laista? Salami, Salami, malahejuusto, valkosipuli. malahejuusto, Anteeksi? malahejuusto, Meillä ei ole malahejuusto. aurajuusto, Aurajuusto, ananas, ananas, kinkku. kinku. Sitten kolmas pizza, Kolmas pizza, ananas, ja ananas, salami, salami, malahejuusto, aurajuusto, sika. malahe, Anteeksi? malahejuusto, Meillä ei ole malahejuusto. aurajuusto, Joo, kinkku, kinku, katkarapu. katkarapu. Montako pizzaa nyt? 3. Sitten 4. pizza. Mikä? 4. pizza. Joo, Katkarapu, katkarapu, kinkku, kinku, salami, salami, malahejuusto. aurajuusto, eli tapakoitet. Niin malahe. Mitä? Malahejuusto. Mä sanoin, meillä ei ole monta kertaa meillä ei ole Sorry, malahejuusto. krapulla. Aurajuusto. Vuojuusto. Mitä muuta? Katkarapu. Sä sanoit katkarapu. Oliko kinkku? Oli kinku, oli salami, oli aurajuusto. Ja ananas. Joo. Montako nyt? Viimeinen. Montako 4. nyt? 4. Vielä 1 pizza. Anchovies. Mikä viimeinen pizza? Anchovies. Anteeksi? Anchovies. Mikä numero pizza? 5. Joo. Ei kun anchovies. Kala. Anteeksi? Anchovies. Mikä numero? Mikä on pizza? Ei tiedä numero. Special. Joo, mikä on? Mikä se on pizza? Odota, nyt porukka haluaa muuttaa tilausta. Minä soitan kohta uudelleen. Ota pikku hetki. Minä soitan kohta Okei, uudelleen. heippa. Moi.